minä kuvataan nyt taas tällainen Kamun kanssa, koska se on meillä yökylässä. Että mä vihaan Jos tietysti tänne päin sitä mutta. Ja mä vihaan sitä, kun aina jos mun johto ei siis pysy tässä ja mulla on akku vähissä. Mä joudun pitää kädellä sitä ihan koko aika. Sitten tulee vähäinen akun lataus. Niin peon, että saan kohtuullinen. Otat sen jouluna. Saa. Hei, missä on toi punainen viiva? Peilasin, laita paastikkiin. Mä peilasin. Joo, hyvin. Peilasin. Noin. Nyt se lähti. Noin. Vaan. Mä nyt näytän nyt. Okei, aika moni on siis näyttänyt tän videessä. Tai itse asiassa mä näytän 2 juttua. Mä yleensä käytän tätä yhtä juttua, koska mun kone lagaa niin paljon. Yleensä. Niin, että mä teen sellaisen jutun. Tässä on tää Movistar Planet-merkki. Tämä. Sä tuplaklikkaat sitä, niin sinne kammut häipyy tuolta. Ja ainakin mulla sitten tää ei lagaa niin paljon. Opiks sä ton nyt? Eikö sä osannut? Jos on näyttänyt sen jo, niin sait meille. Niin. Sä voisit puhua kovaa. Joo. Kyllä. Niin kuin sun ääni kuuluu. Hehe. Joo. Okei. Siinä mä näytän toisenkin kanssa. Tän aika moni, tai tosi moni on näyttänyt. Ja älkää laittako negakommaa, jos sua ärsyttää, että mä oon näyttänyt. Ei sun tarvi sit kattoo tätä. Tai ainakaan tätä kohtaa. Tää tässä 15 minuuttia kestävän. Jos mä nyt keksitään jotain puheenaihetta. Joo. Kuka ei mun kaveri? Jos mä Uljas. On joku hetkonen. Mä tein tällaisen jutun. Muovit sun käsimuovi. Joo, kakku. Siis tämä. Tässä istuu minun vieressäni taas kerran. Joo, eli me ei ole kavereita siis. En tiedä miksi mä tiesin. Niin, vieressä. Niin, mä en oikeesti tiedä. Ei muista. Eikö? Jos mä. Se käyttää niin melkein koskaan. Tänään jos vasen käsi sitten jos hyvä, ettei oikein. Aika. Ui. Ärsyttävää. Sitten painetaan tuossa viesteistä. Eli tää on siis sellainen kekka, että jos ei oo kaveri, niin haluaa leffaa tai artteihin, niin sit se saa tällaisen kekan. Juu, sä oot multakin näyttänyt sen. Eiku se ei varmaan tiedä sitä, mutta... Aika moni on näyttänyt videossa sen nyt, jos on. Prinssi on päässyt 3. levulle. Minun ansiostani. Se on kiva. No niin, sitten painatte tosta valkoisesta, missä on nuolia tolleen. Ton rastin vieressä. Painat siitä, eli se on niinku pienennys. Muistakaa pitää tätä koko aika. Mä laitan ton mun tyypin päälle, kun se on niin ruma. Ai niin, muuten mä piti laittaa. Nää. Ei mun. Lagaa. No. Nyt tässä tällaisen.
Musta niitä tänään uuden niin. Nastetaan. Ihan kiva. Tuo on cool process. Mennään nyt elokuviin ensimmäisenä. Tässä saattaa siis ihan oikeasti ihan tahalleenkin tulla joku 15 minuutin kestävä, koska täällä on niin paljon. Niin, tää on mennyt jo 5 minuuttia. Niin. Noin. Sori, mä laitoin tää pauseelle, kun mä alkoin yskiä niin kauheasti ja se ei kuulosta kivalta, jos yskii. Tässä on siis minun tyyppini. Mitä me ei tarvita ollenkaan. Siinä menette tuohon kavereihin. Sitten menette tosta, missä on 2 nuota niinku oikealle päin. Painatte siitä. No one, tuossa lukee nyt. Siinä voi lukea no one tai sitten se tyypin nimi. Muistakaa pitää tätä ihan koko ajan auki. 6 minuuttia mennyt tätä. No, sitten tosta. Oho, mä räplään mun pienon johtoon. Tässä. Nyt se on tässä. Papparappan tuolla. Noin. Sitten voit tehdä sitä tavalliseen elokuvan, minkä teetkään. Tai niin, minkä elokuvan teetkään. Ja sitten artteihin. Tää ei oikeesti totta. Niin. Mä luin sen eilen. Oikeesti. Mä eilen luin Cheek-puoli kolarissa. Mä olin, ei kai se kuollu. Niin mäkin, että mä olin silleen, se ei ollut kautta. Niin. Tää on siis mun kaveri. Sitten painat tuossa uusi artbookki. 7 misaa mennyt. Pannekka! Eikö se edellinen kestänyt 8 minuuttia? Se oli se, mikä me meni pieleen, kun sun ääni ei kuulunut. Niin, mutta se yksi. Ei astunut tää. Ei. Ja sitten menkää tosta alas. Tuo ärsyttävä, kun ne lagii hirveesti. Niin se laki, mutta tää mun hiiri tästä tärisee tuolla ihmeessä. Sen takia. Siis mä en kauheasti voi kuvata tällaisia videoita. Tai mä en tee kauheasti niissä mitään. Tää lagii ihan tarpeeksi. Kuka koputti, niin se on tossa pitää. Okei, tässä voi kestää ikuisuutta. Pitkään. Niin, no mutta tää nyt lakaa tässä ihan sairaasti. Että se kuitenkin löytyy sieltä jostain vikoitsivuilta, että kannattaa sitten mennä sinne vikoitsivuille. Niin. Sitten se on siinä. Tää on vähän ärsyttävä tää arttien muutos, kun ei voi mennä sinne vikoille, kun aina pitää mennä sille. Se on vähän vaikeampaa, jos on 1000 kaveria. Niistä pitää selata hirveesti niitä. Niin. Tää voi poistaa. No mutta, 9 minuuttia. 9. Vitsi, kun tää nyt lagaa tässä jotain. No. Jos ei sitten tässä ollut muuta, niin... Moi!